Thank you.
Orta, orta. Orta tam. Pardon, pardon. Thank you.
하루 한 번씩 두빵 하루 일단. 빨도 아래. 너까지 다 봐야지. 아까 완 뭐야 일단. 야 돌아. Esimene terminaal, terminaal. Teine terminaal on kohaliku. Yeah.
Thank you.
Tää on... Ah. Ah. Ihan... Pik... Ah. Tää on kerran. Pinniin. Latinan keeles järjen kerkelpeen. Minä. W. Vo. Ääntä mitä vo. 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 Sinä. Ni. Tema. Ta. Tämä eten tämä. Ta. Armastus. Ai. Näet armastus. Ai. Entä? Minä armastan sin. Voi, ai niin. Tämä linna. Se on. Ai. Armastama. Tee kun se on. Nimisenä armastus. Tee sinä armastan sin. Vei sinä, sama, niin. Sama. Taas tuo piti, sinä armat, min, nii, hai, vo, sama. Tän. Aivo. Herra opelta, miten mulle olen sinun kruppinga koo. Tämä on individuaalipä. Kaikki se on tehtävä. Parana. Juunikuuta. Tässä linna. Tunti. Triangle.
oi! Amen. Dünn. Erämaa. Ja,
필요한 에어로
olema. Järv, pehoilla. Bakteerin tunnen. Kolesteri. Pudelivesi. Kateter. Thanks, song.
liiglu , liiglu . kurat on .高干部先被动ette kanne.
있다. Thank you.
Vale.
I
站起来
我们跳过，上帝是好，上帝好，在我们。 耶稣名字，你们名字。好，啊，到，那等。 嗯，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